Ja he ovat taas poissa. Miksi? Pitääkö minun kertoa sinulle uudestaan ja uudestaan? Kerro sinulle uudelleen. En kyllästy siihen. Tässä on asia. Mielestäni on parasta, jos vain jatkan tästä. Itse. Okei. Tiedä yksin. Ilman hyvin tarkoitan, ei ilman sinua tarkoitan vain, mutta en halua sinua. Minun kanssani. Olenko minä? Olenko minä? Minä. Älä halua loukata tunteitasi. Haluatko minun lähtevän? No, tarkoitan. Ei. Kyllä, kyllä. Minulla ei vain ole varaa enää viivästyksiin. Ja sinä olet yksi niistä kaloista, jotka aiheuttavat viivästyksiä. Joskus se on hyvä asia. Siellä on kokonainen joukko kaloja. He ovat. Viivyttää kala. Tarkoitatko? Tarkoitatko, ette? Totta kai pidän sinusta, koska pidän sinusta. En halua olla kanssasi. Se on monimutkainen tunne, ei. Älä itke. Minä. Kuten sinä. Hei sinä. Nainen. Häiritseekö tämä kaveri sinua? Mikrometri. En suinkaan. Muistaa. Olitko sinä? Olemme vain. Hei, tiedättekö, miten pääsen?